kohta meillä lähestyy tää kahvitauko tässä. Ja sitä ennen mä voisin esitellä, niin kun nähtiin näitä kauniita logoja ja värejä, niin meillä on nämä tämmöiset kansalaisaloitepaketit. Eli tässä on tämmöinen aito avioliitto ja tämä logo on vaaleansinistä ja vaaleanpunaisena. Ja täällä sisällä on siis kansalaisaloitteita, näitä lomakkeita paperimuodossa, 10 kappaletta ja sen lisäksi on materiaalia, jolla voi mainostaa tätä tapahtumaa. Meidät mulle myydä näin. Arselu pois sieltä. Tule vekesiä, tule vekesiä. Pois sieltä. Arska pois. En mä diikkaa mun. Kuka ei diikkaa? Joo. Tää on yleinen tilos, tää mies puhuu, että sä voit tänne tulla. Joo. Mistä tiedätkö mun nimen? No Timppa sanoo, pääskata pois. Ai jaa, mä halusin sitä auttaa muitakin kuin. Niin, mutta tää on toinen puoli. Joo, kyllä. Nyt tuu tänne. Oi, helvetti.